Morjesta ja tervetuloa uuden reissuvideon pariin. Olen lähdössä Kirkkonummalle tuonne Porkkalanniemeen. Otan rinkan mukaan ja teltan ja tarkoitus yöpyä siellä rantakalliolla. Joten ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Ajomatka on tosiaan semmonen 50 kilsaa suurin piirtein. Sääennustekin lupaa aurinkoista iltaa, niin katsotaan, että jos sais auringonlaskua fiilisteltyä ja kuvattua, niin se olisi hieno tavoite tälle reissulle. No niin, nytpä sitä ollaan parkkipaikalle saavuttu. Muutaman kilometrin kävely tästä, niin pääsee hienoille paikoille. Lähdetäänpä kävelemään. Joo, keli on tällä hetkellä todella hyvä. Aurinkoinen, vähän päälle 20 astetta ja jonkun verran kyllä tuulee, että katsotaan lähteekö teltta lentoon sitten, kun saadaan se tonne pystytetty. No, eiköhän se jotenkin saada pysymään. Pari peuraa tuolla. Ei varmaan näy kamerassa, mutta siellä ne menee. Täällä on tosiaan reitit tämmösiä pitkälti tämmöistä kalliota ja helppokulkusta ja muutamia paria kilsaa ihan soveltuu kyllä hyvin myös semmoiseen päiväretkeilyyn. Lippiksestä kiinni, kun meinaa lähteä tuulessa. Kävin tuossa niemen päädyssä kattoo ja nyt ihan pikkasen takaisinpäin ja siellä oli semmonen hyvä teltta-alue. Oli vessakin siinä lähellä. Tässä olisi telttapaikka merinäköalalla, mutta tuulee kyllä kovin. Pitää ehkä etsiä vielä lisää. Tuossa olisi kans aika hyvä koloteltalle. Ja nyt ei oo maisemaa, mutta se meri on tuolla. Tuossa vieressä on kalliota, että sit voi mennä tietysti siihen tähystelemään. Ehkä tää olisi hyvä paikka. Tää on ainakin hyvin tuulensuojas, kun tässä on tämmöistä pusikkoa vähän ympärillä. Ei oo ihan tuolla aukealla paikalla. Sekään ei oo niin hyvä. Sitten löytyi vielä tämmönen. Tässähän voisi olla hyvä ja näkee jo tonne merelle asti. Joo, tää on nyt se paikka. Just on kallio tässä alla. Ja vähän varmaan kääntää teltta. No niin, nyt se meni. Ollaanpas nyt vielä tässä kohtaa. Vaihdetaanko muutama metri tohon sivulle, vaan pystyy lähteä makoilemaan.
Kyllä me tähän jäädään. On hyvä. Joo, jatketaan teltan kiristelyä ja sitten tulee vielä tommonen päällikangas erikseen siihen. No niin, siinäpä se rupees olemaan tuolta vielä narulla puussa kiinni. Täytyy vähän vielä muutama lisänaru laittaa, mutta näyttää ihan pysyvän tuulessa. Ja sisältä se näyttää tältä. Eli kun tässä on tää hyttysverkko ja sitten on toi erillinen telttaosuus, niin se on tavallaan auki aina tuolta, ellei sitä laita täysin kiinni, mutta toisaalta sitten kiertää happi paremmin ja sitten täällä on semmoset tuuletusikkunatkin. Ja sitten teltasta kun mennään pihalle, onkin sitten merimaisemat heti tuolla. Ja rinkka voidaan tästä myös napata tonne teltan sisäpuolelle. Tuohon mahtuu sitten nukkumaan. Siihen täytyy levittää vielä makuualusta. Tämmönen pieni ja aukeaa sitten tosta. Täyttyy ilmalla. Täältä löytyy tämmönen pieni pumppu. Sitä pystyy sitten täyttämään. Ja nythän se rupeaa olla täynnä. Täällä on tämmönen tyynymosuus myös. Sitten vähän kenkiä pois jalasta. Hetken aikaa pötkötellä ja vähän kirjaa tosta. Tossa hetki luettua. Nyt vois mennä vähän tekemään sapuskaa. Eli nakkikeitto valmiina ja tosta kattilaa ja tosta keitintä. Lähdetäänpä pihalle. Täällä on hyvä tämmönen tuulensuoja kiven takana. Lämmittää nopea nakkikeitto. Sepä olisi lusikoitu. No niin, sitäpä on ruokailun jälkeen hetki köllötelty tässä teltalla. Mä ostin lakua mukaan itselleni jälkkäris, mutta unohdin ne sujuvasti auton takapenkille, kun en pakannut heti siinä kaupan pihalla, vaan ajattelin, että pakkaan ne tuolla parkkipaikalla. Nepä jäi sinne, mutta ei se mitään. Kyllä tässä huomisaamuun pärjätään, on puuroa ja muuta aamukahviakin tuolla ja sellaista. Niin ei vaan nyt ollut herkkuja sitten. Kello on nyt vähän päälle 7. Auringonlasku taitaa tulla noin 9:30 maissa, niin pari tuntia on tässä vielä. Niin jatkan kirjan lukemista ja palataan sitten taas kohta. Tällä hetkellä näyttää täällä 8:30 kello, eli tunnin päästä laskee toi aurinko. Joo, täällä on 2 tämmöistä nuotiopaikkaakin. Näissä oli päivällä niin paljon väkeä, ettei näitä kuvannutkaan, mutta tämmöiset löytyy molemmin puolin. Aika hyvin saa nuotion tehtyä tonne vähän niinku pidemmälle ja sitten tuossa on toi hormi, niin on ihan turvallinen käyttää. Kävin tuossa kävelemään vähän tätä aluetta ympäriinsä. Niin muutama muu retkeilijä, mutta aika rauhassa täällä saa kyllä olla. Päivällä oli paljon enemmän porukkaa, mutta valtaosa on lähtenyt jo pois. No niin, sinnehän se laski. Vähän näkyy tuo taustalla vielä viimeiset valonpilkahdukset siitä. Auringonlaskuja kyllä fiilaa aina ihan täysillä. Ne on niin mahtavan näköisiä, että
niistä nauttii ja pitää pysähtyä nautiskelemaan. Nyt teltalle hampaiden pesuun ja kerrastoa päälle paksuu makuupussiin, niin tarkenee nukkua sitten yön. No niin, nytpä sitten ollaan täällä valmiina nukkumaan. Nyt on ainakin hyvä lämpötila, katsotaan miten yöllä, ja on tuossa vähän lisää vaatetta vielä äkkiä saatavilla, jos oikein kylmäksi menee, mutta katsotaan miten yö menee. Nyt tässä kohtaa niin öitä. Huomenta. Kello on vähän päälle 9, niin aika alkaa heräilemään tässä. Pari kertaa heräsin yöllä kääntää kylkeen, mutta muuten oli oikein hyvä nukkua tässä, että oli just sopiva lämpötila. Yöllä vielä voimistui toi tuuli, mutta edelleen on teltta täällä täysin paikallaan, että ei lähtenyt tuulen mukana lentoon. Joo, lähdetäänpä sitten aamupalaa valmistelemaan. On kyllä mukava tunnelma tässä. Kalliolla istuskellaan ja juoda aamukahvia ja katso. Aurinko tuolla paistaa jo selkään kivasti. Meri kuohua tuossa. Ai että. No niin, aamutoimet tehty ja tavaroita pakkailtu. Melkein valmiina lähtee takaisinpäin. Enää on teltan purku ja sehän tapahtuu meillä näin. No niin, nytpä sitä olisi kaikki pakattu ja lähtö valmiina takaisinpäin. Sitten katsotaan vielä tää alue tästä, ettei jää mitään mulle kuuluvaa tavaraa maahan. Kaikki on mukana, niin lähdetäänpä takaisin. Aavistuksen eri reittiä takas, niin ihan tätä autolla ajettavaa hiekkatietä meidän pikkupätkä. Ja sen jälkeen on parkkipaikka, missä mun auto on. No niin, tästä ollaan autolla ja siellä on ne lakut odottamassa. Ei mitään, laitetaan ne seuraavaan reissuun odottaa. Valmiiksi jo tänne rinkkaan, niin unohtuu sitten ja löytyy sieltä. Joo, nytpä se on tämä reissu purkissa. Niin jos katsoit tänne asti, niin kiitoksia oikein paljon ja laita kanava tilaukseen, niin näet sitten taas seuraavasta seikkailusta videota. Se on moro!